Me mentiin naimisiin ja tältä näytti meidän hääpäivä. Mut siirrytään aluksi edeltävään päivään, kun me laitettiin juhlapaikka kuntoon. Pakkasin auton, leikkasin hiukset ja keittelin aamupuuro. Meillä oli onneksi valtavasti apujoukkoja juhlapaikan kuntoon laittamisessa, joten kiitos, me ei oltais selvitty ilman teitä. Meidän juhlapaikkana muuten toimi Mettäperän navetta Muhoksella. 5 tuntia valmisteluja takana eikä vielä riitä. Aika hyvällä mallilla ollaan. 10:00–6:00 painettiin hommia ja lopulta meidän juhlapaikasta tuli paljon kauniimpi kuin mä osasin edes unelmoida. Kävin naputtamassa opastekyltit tien varsiin ja sitten olikin aika lähteä kohti kotia jännittämään huomista pääpäivää. Ja jollain ihmeellä mä nukuin siis kun tukki koko yön. Hääpäivä. Kirkko on 2 tuntia ja keli näyttää aivan superhyvältä. Yes. Tässä tiivistettynä fiilikset. Jännittää. Kirkossa kaikki meni kuitenkin ihan nappiin, lukuun ottamatta sitä, että talloin vähän aadan mekkoa. Päästiin juhlapaikalle ja alettiin oikeastaan heti syömään ja kahvittelemaan. Ja voin sanoa, että noi kakut oli ihan taivaallisia. Onneksi niitä jäi meille vähän kotiin. Sitten oli vuorossa vähän erilaista ohjelmaa, muun muassa kimpun heitto, jossa kävi muuten näin. God damn. Sen jälkeen kun elvytettiin pari vierasta, niin sitten taas hauskanpito sai jatkuu. Voin kyllä molempien puolesta sanoa, että meidän hääpäivä oli ikimuistoinen ja just meidän näköinen. Kimppataksilla ystävien ja hyvien muistojen kanssa kohti hotellihuonetta. Nyt me aletaan nukkua. Ota mun tiliseurantaan, jos sä haluat nähdä meidän häämatkalta sisältöä.